mä oon liian innoissani tästä illasta. Siis mä oon niin kun odottanut tätä sitä viime kerrasta lähtien ja niin kuin mä tuossa ystäville sanoin, että silloin kun on innostunut jostakin, niin täytyy olla niin kuin jarru päällä, että ei sen inhimillisen innostuksen takia menetä herkkyyttä kuulla Jumalan pyhän hengen ääntä. Eli se inhimillinen innostus on ihan kiva, mutta silloin kun se menee ylitse sen niin kuin Jumalan tarkoituksen, niin silloin se ei ole hedelmällistä. Ei se nyt niin kauhean väärin ole olla innostunut, mutta se hedelmä, mitä tässä etsitään, niin se ei saa jäädä nyt niin kuin taustalle. Ja mä otan jossain vaiheessa kyllä vielä sen, niin kuin mä oon sanonut, että joka ilta mä haluan laulaa sen laulun Kuolleet luut. Mutta mä haluan laittaa nyt alkuun tämän illan opetuksen, että sä pääset niin kuin jyvälle siitä, mitä mun sydämeni on niin kuin laskettu, ja sä voit alkaa niin kuin valmistautumaan siihen, mitä on niin kuin tulossa. Matkalla Kuolleiden luiden laaksossa osa 3 vie meidät, yllätys, jakeeseen 3. Me ollaan todellakin aika hitaasti menty, mutta näin on tarkoituskin. Eli mä luen nyt vielä tuolta alusta, Hesekiel 37, ensimmäistä jakeesta, kertaan ne, mitä on tässä aikaisemmin menty. Eli Hesekiel 37 ja 1. Herran käsi tuli minun päälleni ja vei minut pois hengessä ja laski minut keskelle laaksoa, joka oli täynnä luita. Hän kuljetti minua kaikkialla niiden ympärillä ja minä näin, että niitä oli hyvin paljon pitkin laaksoa ja että ne olivat hyvin kuivia. Hän kysyi minulta, ihmislapsi, voiko näistä luista tulla eläviä? Minä vastasin, Herra, Herra, sinä sen tiedät. Ja tässä 3. jakeessa on hyvin monta asiaa. Hän kysyi minulta, ihmislapsi, voiko näistä luista tulla eläviä? Minä vastasin, Herra, Herra, sinä sen tiedät. Ja ensimmäinen asia, mikä mulla tästä nousi, oli tämä Herra, Herra, sinä sen tiedät. Eli minkälaiseen asemaan ihminen asettaa itsensä Jumalan edessä? Hän ei uskalla lähteä arvailemaan, että mitä hän nyt Herra on seuraavaksi tekemässä. Mutta hän vaistoo sen, että jotain on nyt alkamassa ja hän ottaa sen nöyrän asenteen. Herra, Herra, sinä sen tiedät. Mä voisin kyllä siis arvailla, mutta nyt on niin kova paikka, kun ollaan täällä Kuolleiden luiden laaksossa, että mä en muuten oikeasti sitten uskalla sitten yhtään ainutta asiaa lähteä arvailemaan, koska me ollaan täällä Kuolleiden luiden laaksossa. Tää on aika pelottava, karmea paikka. Mä en siis oikeasti uskalla nyt yhtään sanoa. Eli Herra, Herra, sinä sen tiedät. Tää on tää ensimmäinen näkökulma. Eli se nöyryys Jumalan äänen kuulemisessa ja se tavallaan se Jumalan äänen vastaanottamisessa, se nöyryys. Puhu sinä Herra, minä kuuntelen. No sitten tässä on toinen näkökulma, joka on vähän niin kuin piilotettu tähän. Mutta itse asiassa tämä avaa meille ihan toisen todellisuuden. Mitä on kätketty tähän lauseeseen? Hän kysyi minulta, ihmislapsi, voiko näistä luista tulla eläviä? Mistä silloin on kysymys? On kysymys voimasta. Eli tähän on heti kätketty se olettamus, että jos Jumala sanoo, että voiko näistä, ja muistakaa mitä me luettiin, niitä oli hyvin paljon, pitkin laaksoa ja ne olivat hyvin kuivia. Eli profeetta on sen näyn keskellä ja hänelle tulee kysymys, ihmislapsi, voiko näistä luista tulla eläviä? Eläydy hetkeksi siihen näkymään. Hän näkee laakson ympärillään ja täysin mahdottoman tilanteen. Niin tähän lauseeseen on kätketty seuraava kysymys. Kenellä on voima? Kenellä on sellainen voima, että ne voi tulla eläviksi? Ja tähän mä pysähdyin. Ja näin odottamaan.
Ja meni viime viikon puolelle, kun mä olin alkuviikosta noin viikko sitten. Mä olin istumassa olohuoneessa, vaimo oli siellä jossakin toisaalla meidän kodissa. Ja mä istuin siinä olohuoneessa ihan rauhallisesti. Mä olin jotain siinä touhunut hetken aikaa. Sitten mä istuin sen olohuoneen sohvalla ja kattelin siinä vaan. Ja mietin vaan, että mitähän tässä nyt pitäisi seuraavaksi tehdä. Ja sitten yhtäkkiä. Teidät puetaan voimalla korkeudesta. Mä olin, että mitä? Ja ihan oikeasti, niin silloin kun sulla tulee joku ajatus, niin sä tunnistat, että mulle tuli nyt joku ajatus. Mutta silloin kun sä koet, että sun henkees puhuttiin, mä en nyt uskalla väittää, että mä kuulin niin kuin äänen, mutta se tuntui niin voimakkaasti mun sisimmässä, että melkein niin kuin mä olisin kuullut äänen, joka ei ollut mun omani. Mä kuulin äänen sanovan, teidät puetaan voimalla korkeudesta. Ja mä olin niin vaikutettu siitä, että mä nopeasti lähdin katsomaan. Muistin, että se on varmaan siellä Luukkaan evankeliumin loppupuolella, kun tulee tämä tilanne. Ja sieltä se löytyi Luukkaan evankeliumin luvusta 24 sieltä loppupuolelta, oikeastaan jakeesta 48, eli Luukas 24, 48. Jeesus sanoo, te olette tämän todistajat, ja minä lähetän teille sen, minkä minun isäni on luvannut, mutta pysykää te tässä kaupungissa, kunnes teidät puetaan voimalla korkeudesta. Ja kun mä luin tämän, niin musta tuntui lähes 40 vuotta uskossa taivaltaneena. Tänä vuonna täytän tuossa syksyllä 40 vuotta uskossa. Ja mä oon tätä kohtaa lukenut satoja kertoja. Mä oon kuullut puhuttavan voimalla pukemisesta, Pyhän Hengen voimasta, monesta asiasta. Se oli niin tuttu kuin tuttu voi olla. Mutta erikoista tässä hetkessä oli se, ikään kuin mä olisin ensimmäistä kertaa elämässäni lukenut tämän, teidät puetaan voimalla korkeudesta. Ja mitkä kaksi asiaa siinä tuli niin kuin, ihan niin kuin uutena? Voimalla korkeudesta. Mä yhtäkkiä siinä olohuolessa niin kuin tajusin, että kun lähtee menemään tuonne ylöspäin kohti taivasta, lähtee menemään niin korkealle kuin pääsee tuonne kohti maailmankaikkeutta, niin jostakin sieltä todella korkealta, Jumalan pyhältä valtaistumelta, lähti se voima, millä opetuslapset puettiin. Okei. Mehän ollaan kuultu helluntaista ja Pyhän Hengen vuodatuksesta, ties kuinka monta kertaa, niin minäkin. Mutta mä en ollut koskaan nähnyt sitä näynomaisesti, että kuinka korkealta lähti se voima. Ja sen voiman tuleminen tänne oli mahdollista vain siksi, koska Jeesuksen Kristuksen veri puhdisti sen sydämen temppelin ja sinne pystyi tulemaan ja jäämään asumaan. Läpi vanhan testamentin me nähdään näitä hengen tuulahduksia ja siellä niin kuin monella tavalla Pyhä Henki verhoaa ja Pyhä Henki käyttää ihmisiä. Mutta nyt kun temppeli puhdistettiin Kristuksen verellä Golgatan ristillä, niin nyt oli kyse ihan toisesta jutusta. Nyt meidät puettiin voimalla korkeudesta. Ja siis tiedätkö, niin kuin, mä jouduin siis niin käsittämättömän sellaisen niin kuin magneetin omaisen niin kuin vetovoiman valtaan. Ja siitä lähtien mulla on vaan koko ajan, mulla on päässä tämä lause tullut uudestaan ja uudestaan. Pue minut voimalla korkeudesta. Pue minut voimalla korkeudesta. Pue minut voimalla korkeudesta. Ja nyt kun mä oon tätä pohtinut ja käynyt tätä läpi, niin mä oon ymmärtänyt sen. Eteneminen tässä meidän opetuksessa ja myöskin meidän
niin kuin vaelluksessa tässä ajassa, niin se ei tule enää onnistumaan, jos meitä ei tätä aikaa varten pueta voimalla korkeudesta. Mä en puhu siitä, että me ollaan täytytty pyhällä hengellä joskus vuosia sitten, tai että me puhutaan kielillä, tai meillä on jotakin muita hengen armolahjoja. Kyllä, kyllä. Tämä on kaikista sama, mutta kun puhutaan voimaan pukemisesta tätä aikaa varten, niin silloin siinä tulee olemaan niitä elementtejä ja sitä voitelua, joka niin kuin murtautuu tähän aikaan. Ja silloin me puhutaan niin kuin ihan eri todellisuudesta. Silloin me puhutaan siitä, että ei tulla enää kokouksiin. Niin kuin, mä nyt en katso ketään teistä, eikä tämä liity teihin. Älkää nyt loukkaantuko. Mä puhun niin kuin tonne johonkin niin kuin muualle. Tämä ei niin kuin liity teihin. Mutta mä niin kuin sanon, mitä mä tarkoitan. Tämä koskee mua itseäni yhtä lailla. Että me ei tulla enää niin kuin penkkiin istumaan ja haukottelemaan räplään kännykkää ja olemaan niin kuin ajatukset jossain muualla, kun se on niin kuin mahdotonta, koska se magneetti on niin järkyttävän voimakas, että kaikki kääntyy siihen suuntaan. Kyllähän te tiedätte nämä, kun lapset tekee koulussa näitä, että laitetaan valkoinen paperi tai pahvi tai jotain, sitten laitetaan niitä teräshippuja siihen ja sitten on siinä ihan sekasi. Ja sitten kun tuodaan se magneetti sinne alle, niin ne menee kaikki järjestykseen tai johonkin semmoiseen kuvioon, riippuen missä se magneetti menee. Niin mä puhun tästä, että se pyhän hengen magneetti, se Jeesuksen läsnäolo tulee niin, kuin niin voimakkaaksi, että se niin kuin ting! Me ei niin kuin pystytä enää muuhun, muuta kuin silloin, jos emme oikeasti haluta. Koska tämä on tahdon valinta. Jos me ei haluta, niin sitä ei tehdä meille väkisin. Kyllähän me nähtiin monta kertaa, kun Jeesus vaelsi siellä. Ja mä oon nyt lukenut vaimon kanssa Matteuksen evankeliumia, me lähdettiin lukemaan yhdessä, niin Matteuksen evankeliumissa erityisen paljon näitä kohtia, missä fariseukset ja saddukeukset ja kirjanoppineet tulee Jeesuksen luokse. Ja miten Jeesus kohtaa näitä ihmisiä? Mä oon nyt vähän ollut huolissani teistä, kun teillä vähän vaihtelee toi ajatus, että niin kuin, olisi kauhean kiva, kun te nyt alkaisitte hiljakseen ymmärtää, että minähän se olen ja hei, mietitään yhdessä, hei. Vaan mitä Jeesus sanoo? Te kyykärmeitten sikiöt. Et siis se on niin, niin vahva se Jeesuksen ote heitä kohtaan, koska niin kuin Raamattu sanoi, että Jeesus tiesi, mitä ihmisessä on. Eli kun Jeesus katsoi sitä saddukeusta tai fariseusta tai kirjanoppinutta, hän näki sen sydämen ja tiesi, että siellä on valtavat lukot ja sydän kiinni. Jeesus tiesi, että vaikka mitä hän tässä lepertelisi ja jotain kaunista sanoisi, antaisi kukkia, niin se ei niin kuin avaa niitä lukkoja. Niin mä niin kuin tarkoitan tässä sitä, että tämä tulee myös niin kuin jakaan kristikansaa. Niihin, jotka tavallaan niin kuin tyytyy siihen samaan, mitä ennenkin. Ihan kivastihan meillä menee. Penkit tyhjenee seurakunnissa, mutta ihan kivastihan meillä menee. Eikä nyt ketään oikeastaan parane ja pyhä henki hirveästi toimi, mutta ihan kivastihan meillä menee. Niin eihän me, niin kuin, eihän me tyydytä tähän. Vaan me haetaan sitä, meidät puetaan voimalla korkeudesta. Ja tässä on niin kuin äärimmäisen tärkeää muistaa näitä muutamia Raamatun kohtia, johon mä ehkä menen myöhemmin, mutta mä sanon tässä vaiheessa jo, että se on se tie, missä Paavali sanoo, että minun armossani on sinulle kyllin. Minun voimani tulee täydelliseksi heikkoudessa. Ja tässä on se syvän oppimisen paikka. Kun meidät puetaan voimalla korkeudesta, se tekee meistä nöyriä niin kuin Hesekielistä. Herra, Herra, sinä sen tiedät. Eikä niin, että me noustaan, tiedätkö sä, tuonne, halleluja, Herra sanoo. Voi olla, että sanotaan joskus niin, mutta se on vasta sitten, kun Herra sen antaa ja on oltu siinä pyhän hengen puhuttelussa, että me ollaan valmennettuja siihen, että me voidaan sanoa oikeasti se, että Herra sanoo. Eli tämä tie on kasvamisen tie ja tämä on se tie, missä suuren heikkouden keskeltä me joudutaan astumaan siihen järkyttävään suureen voiteluun, joka tulee Jumalalta. Ja se meidän heikkoutemme ikään niin kuin hajoaa niin kuin tavallaan palasi ja me huudetaan, että Herra armahda minua, mä oon syntinen. Että sä armahda,
että sä voi mua käyttää, kato nyt armahda. Ja sitten vaan, tiedätkö, tulee ja tulee ja tulee. Mitä mä nyt sitten teen? Mene. Niin, mut mene. Siis mä koin jotain tällaista, kun mä tulin tänne. Et siis se oli, meillä tuli lumipyry tuolla kun mä lähdin Nokialta ja oli kauhean liukkaita pikkutiet. Ja oli niinku semmoinen vähän niinku semmoinen allapäin oleva olo, että ei niinku saanut kiinni siitä. Tuntui heikolta. Ja ensimmäinen asia, kun mä tulin tänne, täällä oli Juha ja Elisabeth paikalla, niin mä sanoin heille, että hei, nyt on sitten semmoinen juttu, että on niin sekava ja sekoittunut olo ja tosi heikko olo, ja että jos mä oon vähän tämmönen niin kuin masentuneen näköinen, niin koittakaa ymmärtää. Niin mä tulin tänne oikeesti. He voi todistaa, mä tulin tänne aika heikkona. Ja Juha vaan sillä, joo, kyllä, joo, tässä on vaikeeta. Mäkin oon valvonut tässä yötä. Kovasti he ymmärsi minua. Kiitos, Juha. Eli mä sain semmoista lohdutusta heti, mutta ihan oikeesti, niin minä olen tässä teidän edessänne juuri nyt koko ajan suuren heikkouden vallassa. Ja mä pelkään jokaista sekuntia, mikä tässä menee. Koska mä oon lähestymässä sitä, missä meidät puetaan voimalla korkeudesta. Tapahtuuko se tämän kokouksen aikana? Tapahtuuko se jollekulle tuolla, kun hän katsoo YouTubesta tätä tai jostakin muusta? Et mitä tapahtuu tämän opetuksen aikana täällä tai myöhemmin? Niin se on Herran käsissä. Eli mä sanon siinä, että Herra, sinä sen tiedät. Mä en uskalla lähteä arvailemaan sitä. Okei. Nyt mä oon siis pohjustanut teille tämän ajatuksen. Eli pitäkää kiinni tästä, mitä nyt on puhuttu. Me pidetään tavallaan sellainen pieni luova tauko tässä. Ja nyt mä palaan vähän niin kuin alkuun. Eli nyt mä otan sen laulun Kuolleet luut. Ja nyt se olisi tarjolla reggae-version. Ehkä jonain kerralla sitten mä teitä masennan ja mä vedän sitä heavy-version, mutta mä otan särkiällä ja sähkiksellä ja sitten tulee vähän rankempi veto. Mutta te voitte sitten mennä siksi aikaa eteen ja mä vedän sen yksistäni täällä ja sitten olette takaisin, jos uskallatte. Niin mutta nyt olisi tarjolla reggae-versio eli tämä on tämmöinen vähän niin kuin helpompi vaihe teille hetken aikaa, koska kohta me syöksytään siihen, mikä ei ole sitten enää kovin helppo. Eli nyt saatte hetken hengähtää. Ei toivoa elämästä, kadonneesta unelmasta. Kuivat luut, te kuulkaa sanaa, mitä Herra teille puhuu. Hengen annan puhaltaa, ja te tulette nousemaan. Anna elämän syntyä uudestaan, tänne kuoleman varjon laaksoon. Tule henki neljästä tuulesta. Liekkien syttyä loistamaan, pimeyteen valoa tuomaan. Anna kuivien luiden käsky kuulla, korkeinta seuraamaan. Elämme aika vaikeaa, laakso täynnä luita kuivia. Eksyksissä vaeltaa, tämä kansa valoa kaipaa. Kuivat luut, te kuulkaa sanaa, mitä Herra teille puhuu. Henki alkaa puhaltaa, ja te tulette nousemaan. Anna elämän syntyä uudestaan, tänne kuoleman varjon laaksoon. Tule henki neljästä tuulesta, puhalla surmattuihin. Anna liekkien syttyä loistamaan, pimeyteen valoa tuomaan. Anna kuivien luiden käsky kuulla.
kävi humahdus taivaasta. Kuivat luut nousivat. Anna elämän syntyä uudestaan tänne kuoleman varjon laakson. Tule henki neljästä tuulesta, puhalla surmattujen. Anna liekkien syttyä loistamaan, pimeyteen valoa tuomaan. Anna kuivien luiden käsky kuulla, korkeinta seuraamaan. Ja Hämeenlinnassa kävi humahdus taivaasta. Kuivat luut nousivat. Kyllä paras versio on ehdottomasti nailonkielinen viimeksi, että mutta kato, täytyy tulla tälle vertailukohtia, että joku täytyy olla vähän erilainen, niin sitten taas seuraavalla kertaa, kun tulee joku oikein mahtava sovitus, niin sitten kaikki on wow. Joo, näin se menee. Varmaan se on teille sanomattakin selvää, että mä oon sisimmässäni koko ajan tosi vahvassa rukouksessa. Ja mä koko ajan niin kuin kyselen, että Herra, mikä on se seuraava askel? Ja nyt seuraava askel on se, että me keskitytään yhteen sanaan. Voima. Ja mä aloin tehdä tutkimusta Raamatusta. Ja niin paljon oli niitä Raamatun kohtia, jotka viittaa voimaan, että me ei nyt kerta kaikkiaan, niin kuin, me ei pystytä niitä ottaan kuin pikkasen. Ja tämä, mitä äsken tuossa vähän vilahti, niin otetaan se ihan suoraan. 2 Kor 12:9 oli tämä. Mutta hän sanoi minulle, minun armoni riittää sinulle, sillä voimani tulee täydelliseksi heikkoudessa. Ja sitten Paavali sanoo, sen tähden kerskaan mieluummin heikkoudestani, jotta Kristuksen voima lepäisi ylläni. Ja tässä on nyt koko ajan kyse voimasta, joka tulee sieltä korkeudesta. Ei voimasta, joka vedetään takataskusta niin kuin joku lompakko, vaan voima, joka tulee korkeudesta. Sellainen voima, johon ei kannata lähteä ihmisnäpeillä hirveästi, tiedätkö, räpeltämään. Sellainen voima, jota kuvastaa se, jos sä oot saanut joskus sähköiskun. Saati sitten, jos vaikka on ollut joku henkilö jostain syystä mennyt sähköjunan tai ratikan tai jonkun tämmöisen sinne ylös ja saakin sieltä valokaaren, jossa on vielä enemmän sähköä kuin, ja virtaa jännitettä kuin pistorasista löytyy. Niin puhutaan sellaisesta voimasta, jonka kanssa ei lähdetä niin kuin sorkkimaan ja leikkimään niin kuin ihmisviisaudella. Sitä voidaan rakentaa meidän mallien ja meidän niin kuin näkemysten mukaan. Sitä tehdään koko ajan. Mutta mä en puhu siitä voimasta, vaan mä puhun siitä voimasta, mikä tulee korkeudesta, joka on suvereenia Pyhän Hengen voimaa ja toimintaa, jonka käyttöön tyhjät astiat, heikot saviastiat antautuu. Ja sen tähden Paavali sanoo, sen tähden kerskaan mieluummin heikkoudestani, jotta Kristuksen voima lepäisi ylläni. Mutta sitten tämä voima on myöskin aika mielenkiintoinen. Tämä on hyvin herkkä myös. Sen lisäksi, että se on tätä, tavallaan tätä jännitettä, josta saa niin näpeilleen. Mutta Jesaja 40:29. Hän antaa väsyneille voimaa ja voimat. Tomalle väkevyyttä runsain määrin. Siis tämä on oikein niin kuin mahtava tämä runsain määrin. Eli ei siis puhuta jostakin sellaisesta, että niin kuin tuossa vaan niin kuin ohi mennen pikkasen niin kuin meitä hipastaan, että koita nyt pärjätä hei. Vaan voimattomalle väkevyyttä runsain määrin. Siinä puhutaan niin kuin ihan jostain
eri tilanteesta, jos sä oot voimaton. Sä niin kuin makaat vaikka niin kuin puoli tajuttomana tossa täysin uupuneena lattialla ja ei niin kuin meinaa jaksaa niin kuin nousta sitä mitenkään, niin yhtäkkiä tulee väkevyyttä runsain määrin ja sä pomppaat sieltä ylös ja sä lähdet innokkaasti hyppimään, että runsain määrin ylitse vuotavasti. Sitten on mielenkiintoinen tämä psalmi 28.7. Se yhdistetään tämä voima toiseen sanaan. Psalmi 28.7. Herra on voimani ja kilpeni. Eli se voima onkin yhtäkkiä myös suoja sun ympärille. Se ei ole vaan sellainen, että et sä, niinku, tiedät, sä saat niinku itse siitä niinku ikään, niinku, että sä nyt jaksat taapertaa täällä, tai sitten se, että et se voima niinku asettuu asumaan sun heikkouden kautta, niin yhtäkkiä puhutaankin siitä, että hän on sun voima ja kilpi. Häneen minun sydämeni turvasi, ja minä sain avun. Siitä sydämeni riemutsee, ja laulullani minä häntä kiitän. Näin siis psalmi 28.7. Ja sitten mennään aika käytännölliseen asiaan, missä on kyse voimasta. 2 Timoteus 1.7. Eihän Jumala ole antanut meille pelkuruuden henkeä, vaan voiman, rakkauden ja tästä mä tykkään, terveen ymmärryksen hengen. Että kun joku sulle sanoo, että ootko sä ihan seonnut? Onko toi usko sekoittanut sun pääs? Niin sä voit sanoa, hei, 2 Timoteus, terveen ymmärryksen hengen. Et mä oon kuule menossa niinku parempaan suuntaan. Terveen ymmärryksen hengen. Ja tätähän seurakunta tarvii hyvin paljon. Tervettä ymmärrystä asioihin. Sitten jälleen se voima liittyy. Siis tää oli ihan uskomaton tää matka, tiiäksä? Kun mä rysin näitä tutkimaan, mä olin ihan, että miten tää on jäänyt multa huomaamatta? Siis voimakorkeudesta, siis tämmöstäkö se on? No niin, sitten. Kolossalaisille 1.11. Vahvistakoon hän teitä kirkkautensa väkevyyden mukaisesti kaikella voimalla olemaan kaikessa kestäviä ja pitkämielisiä. Huomaatko sä? Siis niin valtavia ylisanoja. Tässähän oli tää, että väkevyyttä runsain määrin. Niin musta tuntuu, että me niin kuin liian usein luetaan nää sillain, että vahvistakoon hän teitä kirkkautensa mukaisesti voimalla olemaan kestäviä pitkämielisiä. Tunnustan! Minun elämäni näyttää siltä, että minä jätän noin tietyt sanat näköjään pois. Että terveisiä vaimolle. Joo. Mutta kun tässä luette hänen oikeasti, vahvistakoon hän teitä kirkkautensa väkevyyden mukaisesti kaikella voimalla olemaan kaikessa kestäviä ja pitkämielisiä. Tahdoks sä tätä? Vai tahdoks sä niin kun tulla tänne kokoukseen, viihtyä hetken ja lähteä samanlaisena tai jopa huonompana takaisin. Sekö se meidän tavoite on? Onko munkin tavoite se, että kun mä tuun tänne nyt puhumaan, niin mä lähden masentuneena täältä ja toteen matkalla, että kakkareissu, mutta tulipahan tehtyä. Sekö se on mun tavoite? Ei. Vaan mun tavoite on se, että kun mä lähden tästä kotiin, niin mä en meinaa pysyä niinku autossa. Mä en niinku meinaa lentää katon läpi tonne korkeuteen niinku kiittää ja ylistää. Se on se mun halu ja tavoite. Että jos joku tulee uskoon sen takia, että jotenkin haluaa tulla vaan niin kuin istuun ja viihtymään ja ikään niin kuin tavallaan, niin kuin, miten mä nyt sanoisin, ottaa sen, mitä nyt niin kuin jotenkin nyt tällä hetkellä sopii, mutta ei nyt yhtään enempää ainakaan. Että jotenkin, miten semmoista uskoa voi elää todeksi, jos ei ole kiinnostunut tavallaan koko uskosta? Mutta siltä se joskus tuntuu, kun on eri tilaisuuksissa tuolla ja katsoo sitä ihmisjoukkoa, niin tuntuu, että onkohan olisi niinku, kuka ne on pakottanut tänne? Haluatko ne edes niinku olla täällä? Vai odottaako ne sitä
kahvia, kun seurakunta lupasi tarjota kahvit kokouksen jälkeen. Sekä se on se juttu. No kyllähän me ollaan tämmöisiä puheita kuultu, mitä mäkin nyt puhun. Kaikkihan tällä höpöttää, mutta meillä on nyt uusi näkökulma. Voimalla korkeudesta. Ei jostain sellaisesta, mikä mä oon totuttu, vaan voimalla korkeudesta. Että mä en tiedä, löydätkö sä Raamatusta semmoisen kohdan, missä sanotaan, että tavallaan niin kuin tää homma nyt saatiin tietylle tasolle, että älkää nyt enää etsikö Herraa, että siis pysykää tossa, missä nyt ootte. Että turhaa sitä nyt, tää on niin kuin, nyt on ihan hyvä taso. En mä löydä, vaan mä löydän, anokaa niin teille annetaan. Pyrkikää osallisiksi parhaimmista armolahjoista. Kiittäkää joka tilassa, iloitkaa aina. Siis sieltä löytyy ihan toisenlainen niin kuin mylly tavallaan, mikä siellä vie niin kuin vettä eteenpäin. Eikä joka pysähtynyt, mikä homehtunutta ja märäntynyttä vettä, mikä seisoo paikallaan. Siinä on tiedätkö, kymmeniä vuosia ja siihen on kasvanut sitä vihreätä levää, joka haisee. Niin siis eihän se ole se meidän tavoite, vaan se, että Jumalan virta on vettä täynnä ja se menee ja se pyörii ja se pyörii. Vähän niin kuin hyvä vertaus tämä päivä. Aatelkaa, tänään on huippupäivä. Mikä ilta meillä on? Tuulet puhaltaa. Tiedätkö, että noin puolet Suomen sähkövoimasta tänään, ennätyslukemat, on saatu tuulivoimasta. Puolet Suomen sähköstä on tänään tuotettu tuulivoimalla. Meillä on aika hyvänä päivänä tuulet puhaltaa ilta. Ei huono. Et kun mä olin kotona, tiedätkö, ja siellä jo aamuista rupesi vinkuun, katso, tiedätkö, joka läpi ja katto paukku, niin meillä on tänään tuulet puhaltaa iltaa. Aika hyvä efekti. Ja nyt on tullut koko päivä. Tulee vieläkin. Ei huono. Joo. Kyllä kannatti valita tämä päivä. Joo. Jatketaan. Niin kuin mä sanoin, näitä on niin paljon, että emme varmaan voida kaikkia ottaakaan, mutta otetaan vähän vielä. Eli äsken oli toi, missä me luettiin, että vahvistako hän teitä kirkkautensa väkevyyden mukaisesti kaikella voimalla olemaan kaikessa kestäviä ja pitkämielisiä. Näin oli siis Kolossalaiskirje 1.11. Sitten mennään Efesolaiskirjeeseen 3.20. Tässä on ihan, oi, että näytän mieletön. Kuulkaa nyt. Tässä uudessa ymmärryksessä, kuunnakaa. Hän, joka voi tehdä monin verroin enemmän kuin kaikki, mitä me anomme tai ymmärrämme, sen voiman mukaan, joka meissä vaikuttaa. Tässä on ihan sama sävy. Monin verroin enemmän kuin kaikki, mitä anomme. Tässä puhutaan voimasta, joka tulee korkeudesta. Joka on enemmän, joka vie pidemmälle, kun me osataan edes uneksia. Eli me tavallaan palataan siihen samaan asenteeseen, mistä me aloitettiin, niin kuin Hesekiel sanoi, Herra, Herra, sinä sen tiedät. Niin meillä on vähän niin kuin sama olotila tässä, että valtavia näkymiä, ja me joudutaan sanoa, että Herra, sä sen tiedät, mitä se tarkoittaa, kuin kaikki, mitä me anomme tai ymmärrämme. Taas menee niin kuin up, okei? Okay. Ja nyt, niin kuin mä äsken jo sanoin, että Raamatusta ei löydy niitä, että pysähtykää tälle tasolle, niin on hyvä. Vaan mitä sanoo meille? Ihan suoraan psalmi 105 sanoo. Etsikää Herraa ja hänen voimaansa. Etsikää alati hänen kasvojaan. Kuka ymmärtää tuon suomenkielisen sanan alati? Seek the face of God all the time. All the time. Kiitos Juha. Etsikää Herraa ja hänen voimaansa. Etsikää alati hänen kasvojaan. Ja sitten tullaan taas tämmöiseen niin kuin hyvin herkkään läheiseen asiaan. Psalmi 138.3. Kun huusin sinua avuksi, sinä vastasit minulle. Sinä rohkaisit minua ja minun sieluni sai voiman. Me voidaan sielua ajatella niin kuin myös meidän niin kuin persoonana ja tämmöisenä meidän sisällisen ihmisen niin kuin olemuksena, että se mitä me tunnemme niin kuin itsemme olevan, se minä, joka siellä jossakin kipuilee ja on ahdistunut ja tarvitsee apua ja pelkää ja vaikka mitä, niin ajatella, että tässä sanotaan, että tämä voima,
tämä voima korkeudesta, sinä rohkaisit minua ja minun sieluni sai voiman. Aattele, näin tarkka on Jumala. Vaikka hän tulee korkeudesta, hän näkee jokaisen hiuksen sinussa. Ja hän tulee jokaisen hiuksen, sieltä ne lähtee. Niin, jokaisen solun, jokaisen tunteen. Ja nämä on mun mielestä niin ihania semmoisia näkymiä sitä voimasta, että se ei vain rytise tuo tuulen lailla ja me saadaan niin kuin sähkövoimaa enemmän kuin koskaan niin kuin tuulesta nyt, vaan se menee sinne jokaisen luokse henkilökohtaisesti. Ja sitten tulee tavallaan tämä, mitä me aletaan kokemaan, kun se voima on meitä kohdannut. Mutta minä, tämä on psalmi 59.17. Mutta minä laulan sinun voimastasi. Riemuitsen aamuisin sinun armostasi. Sinä olet minun linnan ja pakopaikkani, kun minulla on ahdistus. Minä laulan sinun voimastasi. Ajatelkaa, mitä se lähtee. Minä laulan sinun voimastasi. Eli puhutaan siis konkreettisesta asiasta, joka on läsnä, joka vaikuttaa, joka toimii. Ei siis siitä, että me luetaan vain jotakin sanoja tässä ja uskotellaan jotakin, vaan minä laulan sinun voimastasi. Eli se on konkreettinen asia. Ja sitten mennään ihan mielettömiin koviin lauseisiin. Hebrealaiskirja 4.12. Jumalan sana on elävä ja voimallinen ja terävämpi kuin mikään kaksiteräinen miekka. Se tunkee läpi, kunnes erottaa sielun ja hengen nivelet ja ytimet ja tuomitsee sydämen ajatukset ja aikeet. Jumalan sana on elävä ja voimallinen. Oh, ihan mieletöntä. Sitten ottaisin vielä tässä pari. Tämä seuraava on pikkasen pidempi. Ja tästä voitaisiin pitää sitten vaikka kuinka monta raamatutuntia. Ja varmaan näihin palataan vielä. Mutta mä luen tämän pitkän kohdan korintolaiskirjeestä. Ja miettikää nyt sitä uudesta näkökulmasta, uusin silmälasein, uusin pyhän hengen lasein, voimasta, joka tulee korkeudesta. Nähkää tämä jae nyt sillä asenteella. 1 Kor 12:6 eteenpäin. Voimavaikutuksia on erilaisia, mutta Jumala, joka kaiken kaikissa vaikuttaa, on sama. Hän antaa hengen ilmetä itse kussakin yhteiseksi hyödyksi. Niin toinen saa hengen kautta viisauden sanat, toinen saman hengen vaikutukset ja tiedon sanat, toinen saa uskon samassa hengessä, toinen taas parantamisen armolahjat samassa hengessä, toinen saa lahjan tehdä voimallisia tekoja, toinen profetoimisen lahjan, toinen henkien erottamisen lahjan, toinen eri kielillä puhumisen lahjan, toinen taas lahjan selittää kieliä. Kaiken tämän vaikuttaa yksi ja sama henki, joka jakaa kullekin erikseen niin kuin tahtoo. Eli tämä lähti sanalla, voimavaikutuksia on erilaisia. Mutta tämä on sitä samaa voimaa, joka tulee sitä korkeudesta, joka alkaa armolahjien kautta toimimaan meissä. Ja edelleen mä joudun tässä sanomaan, Herra, Herra, sinä sen tiedät. Hilja Aaltonen profetoi monta kertaa, että herätyksen aikana armolahjat nostetaan sille paikalle, mihinkä ne kuuluu, arvokkaaseen käyttöön. Ja asioita tapahtuu. Niilo Ylivainio profetioissaan koki ihan sitä samaa, että ne vanhanaikaiset vankkurit lähtee liikkeelle, niin kuin apostolisen aikana. Ja nyt me ollaan meidän ymmärryksemme kautta alkamassa tajuaan näitä asioita, koska meidät puetaan voimalla korkeudesta. Tätä aikaa varten. Ei, kyllä mun on pakko ottaa nämä pari vielä. Nämä on niin hyviä. Joo. Roomalaiskirja 15.13. Toivon Jumala, täyttäköön teidät kaikilla ilolla ja rauhalla uskossa, niin että teillä olisi runsas toivo pyhän hengen voimassa. Ja huomaatteko, tässä ei sanota. Täyttäköön teidät niin, että teillä olisi runsas toivo pyhässä hengessä. Se ei ole sattumaa, se yksi sana. Mä oon lukenut sen ennen.
Mä oon lukenut sen ennen. Tunnustan, olen lukenut tämän rauhallisesti, että teillä olisi runsas toivo Pyhässä Hengessä. Mutta se menee ihan toiseen näkökulmaan, kun sä mietit, puetaan voimalla korkeudesta. Teillä olisi runsas toivo Pyhän Hengen voimassa. Se on ihan eri. Apostolien teot 10.38. Te myös tiedätte, kuinka Jumala oli voidellut Pyhällä Hengellä ja voimalla nasaretilaisen Jeesuksen, hänet, joka kulki paikasta toiseen, teki hyvää ja paransi kaikki paholaisen valtaan joutuneet, sillä Jumala oli hänen kanssaan. Eli voidellut sillä Pyhällä Hengellä, voidellut sillä voimalla, ja se voima toimi Jeesuksessa. Hänestä hän sanottiin, että hän ei puhu niin kuin kirjanoppinet, hän puhuu niin kuin se, jolla on voima. Ja nyt sitten viimeinen kohta. Pystynkö mä lukemaan tämän? Ensimmäinen kirje tessalonikilaisille, 1.5. Sillä meidän evankeliumimme ei tullut luoksenne ainoastaan sanoina, vaan myös voimana ja Pyhässä Hengessä ja suurella varmuudella. Te tiedätte, millaisia me olimme teidän keskuudessanne, teidän hyväksenne. Tässä on sanottu erikseen, vaan myös voimana ja Pyhässä Hengessä. Eli voima tarkoittaa konkreettista toimintaa. No okei, kyllä me Pyhä Henki sillä ymmärretään, mutta silloin kun me ajatellaan sitä, voima, kun on voimaa jossakin, niin se alkaa tapahtumaan. Voima siirtää tuolia tosta noin, jos joku tarttuu siihen käsivoimin. Voima avaa oven, kun sä tulit tänne näin. Moottorissa on joko sähkövoima tai polttoaine, bensiini tai diisseli, joka antaa siihen voiman siihen moottoriin. Ja se moottorin voima alkaa kuljettaa sitä. Sillä meidän evankeliumimme ei tullut luoksenne ainoastaan sanoina, vaan myös voimana ja Pyhässä Hengessä. Ja suurella varmuudella. 5.2. oli viime sunnuntai, eikö niin? Joo, kyllä, sunnuntai. Tämä laulu annettiin minulle. Pue minut voimalla korkeudesta. Ja mä haluan nyt vasta, kun me ollaan käyty tämä voimavaikutusten ymmärrys tässä näin ja tämä voima kohtien. Niitä oli paljon vielä lisää, mutta tässä nyt päästiin alkuun, niin nyt jotenkin sulla on ymmärrys käsittää tämän laulun sanoja. Pue minut voimalla korkeudesta, nosta minut syvistä vesistä. Anna minun nähdä voimasi, tuntea rakkautesi. Pue minut voimalla korkeudesta, tuli syttyy kipinästä. Hehku näkyy pimeässä, eksynyt löytää kotiin, luo hyvän paimenen. Ei vuosikymmenet, vuosisadat tai tuhannet sinun uskollisuuttasi viedä voi. Ei sateet tai myrskytuulet, ei kuumuus tai kuiva maa sinun armoasi voi vähentää. Siksi rukoilen taas, pue minut voimalla korkeudesta. Olen tyhjä astia vain, arvoton ja särkynyt. Mestarin käsissä uudesti syntynyt. Tällä taivasmatkalla, ikuisuuden rajalla, kaikki kyyneleet poskilta pyyhitään. Nyt päänne nostakaa, Herra saapuu voimassaan. Siksi rukoilen taas, pue minut voimalla korkeudesta. Ja niin kuin tietysti arvaatte, niin tätähän ei ole tietenkään missään koskaan vielä esitetty, eli ainoastaan mun vaimoni on kotona tämän kuullut ja tyttärelleni tein hänen tästä sitten semmoisen ihan vaan puhelimella nauhoitetun pienen version, että hän tuolla Porissa pystyy tätä kuuntelemaan, mutta siis missään tätä ei ole esitetty ja tämän laulun tähän nyt ottaminen, niin tämä on mulle jotain sellaista, mitä mä en sanoin pysty sulle sanomaan. Ja mä rukoilen tässä ihan oikeasti, että Pyhän Hengen
läsnäolo voisi antaa sulle ja Pyhän Hengen kosketus voisi antaa sulle jotakin sellaista, mitä mä en pysty sulle välittämään tämän laulun kautta, mutta Pyhä Henki voi välittää. Nosta minut syvistä vesistä, anna minun nähdä voimasi, tuntea rakkautesi. Pue minut voimalla korkeudesta, tuli syttyy kipinästä, ehku näkyy pimeässä, eksynyt löytää kotiin luo. Vuosikymmenet, vuosisadat tai tuhannet, sinun uskollisuuttasi viedä voi. Ei sateet tai myrskytuulet, ei kuumuus tai kuiva maa, sinun armoasi voi vähentää. Siksi rukoilen taas, tuo minut voimalla korkeudesta. Nosta minut syvistä vesistä, anna minun nähdä voimasi, tuntea rakkautesi. Voi minut voimalla korkeudesta, tuli syttyy kipinästä, ehku näkyy pimeässä, eksynyt löytää kotiin. Voi minut voimalla korkeudesta, nosta minut syvistä vesistä, anna minun nähdä voimasi, tuntea rakkautesi. Voi minut voimalla korkeudesta, tuli syttyy kipinästä, ehku näkyy pimeässä, eksynyt löytää kotiin luo hyvän. Astia vain, arvoton ja särkynyt, mestarin käsissä uudesti syntynyt. Tällä taivasmatkalla, ikuisuuden rajalla, kaikki kyyneleet poskilla pyyhitään. Nyt päänne nostakaa. Herra saapuu voimassaan, siksi rukoilen taas. Pui minut voimalla korkeudesta, nosta minut syvistä vesistä. Anna minun nähdä voimasi, tuntea rakkautesi. Pui minut voimalla korkeudesta, tuli syttyy kipinästä. Ehku näkyy pimeässä. Eksynyt löytää kotiin, pun minut voimalla korkeudesta. Nosta minut syvistä vesistä, anna minun nähdä voimasi, tuntea rakkautesi. Pun minut voimalla korkeudesta, tuli syttyy kipinästä. Hekku näkyy pimeässä, eksynyt löytää kotiin, pun minut voimalla korkeudesta. Nosta minut syvistä vesistä, anna minun nähdä voimasi, tuntea rakkautesi. Pui minut voimalla korkeudesta, tuli syttyy kipinästä, ehku näkyy pimeässä, eksynyt löytää kotiin. Pui minut voimalla korkeudesta, nosta minut syvistä vesistä, anna minun nähdä voimasi, tuntea rakkautesi. Voi minut voimalla korkeudesta, tuli syttyy kipinästä, ehku näkyy pimeässä, eksynyt löytää kotiin. Voi minut voimalla korkeudesta, nosta minut syvistä.
syvistä vesistä. Anna minun nähdä voimasi, tuntea rakkautesi. Vue minut voimalla korkeudesta, tuli syttyy kipinästä. Hehku näkyy pimeässä, eksynyt löytää kotiin. Vue minut voimalla korkeudesta, nosta minut syvistä vesistä. Anna minun nähdä voimasi, tuntea rakkautesi. Vue minut voimalla korkeudesta, tuli syttyy kipinästä. Hehku näkyy pimeässä, eksynyt löytää kotiin. Vue minut voimalla korkeudesta, nosta minut syvistä vesistä. Anna minun nähdä voimasi, tuntea rakkautesi. Vue minut voimalla korkeudesta, tuli syttyy kipinästä. Hehku näkyy pimeässä, eksynyt löytää kotiin. Vue minut voimalla korkeudesta, nosta minut syvistä vesistä. Anna minun nähdä voimasi, tuntea rakkautesi. Vue minut voimalla korkeudesta, tuli syttyy kipinästä. Hehku näkyy pimeässä, eksynyt löytää kotiin luo hyvän paimenen. Me lähestyttiin vähän sinne suuntaan, mutta me jäätiin vähän vielä niin kuin kiitoradalle. Se tarvii vielä kasvamista niin minulta kuin sinulta, mutta meillä on niin kuin suunta nyt oikea. Eli meillä on suunta nyt ylöspäin, mistä me odotetaan. Uudella sellaisella niin kuin heränneellä niin kuin kokemuksella. Ja nyt mä katson kelloa ja se on 19.30 ja tavallaan niin kuin, jos te jaksatte vielä hetken aikaa matkaa, niin mulla olisi matkaa vielä vähän jäljellä. Mutta jos on vähänkin sellainen olo, että nyt on niin kuin tavallaan saatu se mitta, mitä tänä iltana sun kuppis mahtuu, niin saa täysin niin kuin vapaa käydä vessassa ja miettiä hetken aikaa, lähtisinkö nyt kotiin, niin voit lähteä äärimmäisen siunattuna ja valtavassa sydämen rauhassa ja pukeutuneena voimaan korkeudesta. Eli älä ollenkaan niin kuin ajattele, että sun pitää jäädä. Mutta jos täällä on vielä ihmisiä, jotka haluaa mun kanssa hetken aikaa mennä, niin mä veisin teidät vielä vähän matkaa. Mennään vähän matkaa. Okay. Mennään tavallaan vähän kuin järjettömyyksiin tässä. Tässä, että tämä nyt jatkuu tästä vielä hetken, mutta niin kuin mä sanoin, hyvällä sydämellä saat tehdä ihan oman valinnan. Ovi ei ole lukossa, siitä voi lähteä ja iloiten mennä. Ja tosiaan en yhtään loukkaannut, vaikka lähtisit, koska elämä jatkuu. Mutta nyt sitten, te jotka jäätte. Nyt ei vielä ketään saatu pois, harmi. Mutta kyllä mä yritän vielä saada tätä pois. Niin kuin mä sanoin aikaisemmin jo näissä aikaisemmissa osissa, että tää on mulle henkilökohtaisesti iso asia ja iso matka, että mä oon lähtenyt teidän kanssa kulkemaan tätä kuolleitten luiden laaksoa. Ja tää on myös avannut mulle ihan toisenlaisen näkymän mun palvelustehtävään ja menneisiin vuosiin. Ja mä oon alkanut löytämään ja näkemään niitä juttuja, mitä Jumala on laittanut mun elämään. Ne on saanut tietyn merkityksen vuosia sitten, mutta nyt niille tulee uusi merkitys tässä uudessa ajassa. Eli että mä niinku vaan tällä niinku tarkoitan, että nämä laulut, mitä mä oon aikoinani tehnyt, jotka elää edelleen tänä päivänä mun sydämessä, niin mä laulankin niitä,
niin ne ei ole ihan mitä tahansa lurituksia, vaan niiden takana on isoja juttuja. Ja nyt mä otan yhden tämmöisen laulun, joka on nyt sitä hetkeä, kun Hesekiel seisoo siellä ja sanoo, Herra, Herra, sinä sen tiedät. Niin mä oon ollut tässä samassa hetkessä monta kertaa mun elämäni aikana. Mä oon nähnyt sen näkymän ja mä oon joutunut sanomaan, Herra, Herra, sinä sen tiedät. Ja sitten on tullut voima ja tullut käsky ja mä oon mennyt. Ja tää laulu kertoo siitä. Ja jokainen sana, mitä tässä laulussa on, on totta. Pimeys väistyy, salama leimahtaa, halleluja. Vielä pimeys väistyy, taivaasta puhaltaa, halleluja. Vielä pimeys väistyy. Murtautuvan läpi pimeyden. On Jeesuksen jalanjäljet johtaneet luokse janoisten. Olen kuullut sotien paulut, kansa nousee kansaa vastaan. Kauan kestää vielä, kun Jeesuksen näemme saapuvan. Vielä pimeys väistyy, salama leimahtaa, halleluja. Vielä pimeys väistyy, taivaasta puhaltaa, halleluja. Vielä pimeys väistyy. Miten voikaan olla niin ajankohtainen laulu, joka kuvastaa just tätä päivää, mitä me eletään. Ja tämä on tehty vuonna 95. 95. Ja tuntuu niin kuin se olisi nyt just tehty ja nyt just tämä pitää laulaa. Ja mä ihan pikkasen sanon sulle, että mä elän tätä todeksi. Kuinka kauan kestää vielä, kun nuori väki nousee eteesi. Mä olin tiistaina koulukiertueella ja siellä tuli yksikin nuori, jonka puolesta mä saan rukoilla. Ja koin sellaista niin kuin vahvaa niin kuin Jumalan vetovoimaa hänen elämässään, että häntä kutsutaan hyvin vahvasti. Kuinka kauan kestää vielä, kun nuori väki nousee eteesi? Ja tiedätkö sä, miltä se tuntuu? Kun on uskonnon tunti menossa, se päättyy, tulee välitunti. Sitten sinne tulee joukko nuoria. Tulee sinne välitunnilla, kysyy, ootko sä meidän tunnilla huomenna? Mä sanoin, että en valitettavasti joku tämän päivän voi. Mä katsoin Usa nopea ja sanoin hänelle, että eikö hän heti tämän päivän. Ensi viikon keskiviikkona mä menen uudestaan sille koululle. Täysin uudet oppilaat, joita ei kohdattu tässä nyt tiistaina.
Ja siellä on mukana tämä luokka, mistä nämä nuoret tuli pyytämään. Voiko sä tulla meidän tunnille? Eli mä tunnen tämän, olen nähnyt Jumalan hengen murtautuvan läpi pimeyden. On Jeesuksen jalanjäljet johtaneet luokse janoisten. Mitä se on, kun sun elämässä alkaa tapahtumaan tätä samaa, kun sut puetaan voimalla korkeudesta ja Jumala alkaa johdattaa sun yhteyteen, sun eteen, sun kanssa samoihin tilanteisiin ihmisiä, joillekka sinä saat antaa elävää vettä juotavaksi. Se ilo ja se riemu, mikä siitä tulee, kun sä saat heikkona saviastiana olla Jumalan käytössä. Ja sä tajuat, että sulla ei ole mitään tekoa tähän, että se on se Jumalan voima, joka toimii ja koskettaa. Sä vaan oot siinä, että ei kyllä meitsi pysty tohon. Ihan sama juttu kuin Hesekiel siellä kuolettiruuden laaksossa. Hän sanoi siinä Herra edessä, ei meitsi pysty muuten tohon. Täällä on hirveästi kuolleita luita. Sinä Herra tiedät. Ja mä niin sykin tällä hetkellä sellaista uutta askelta, minkä mä oon tiennyt olevan olemassa, mutta se on odottanut aikaa, että se askel otetaan. Ja nyt mä koen, että Jumala antaa meille mahdollisuuden ottaa se askel, jos sinä tahdot. Jos sinä tahdot ottaa sen askeleen. Ei kysytä sun erinomaisuutta, ei sun voimavaroja, ei sun kykyjä astua sitä askelta, vaan kysytään vain, että tahdotko? Muistaaksä, mitä me luettiin? Hän antaa voimattomalle voimaa runsaan määrin. Mä en lähde toistamaan, mutta sä muistat, mitä me luettiin. Enemmän kuin me anomme, hän pystyy. Eli me puhutaan niin kuin jostain ihan semmoista uudesta heräämisestä, hei, haloo, wake up! Ja me tullaan astuun siihen aikaan, kun jos mä sanon, tai joku muu, joka saa Jumalalta sen sanan, ja se sanoo jossakin tilaisuudessa tai jossakin, ja se sanoo sen, että wake up, niin se tapahtuu siinä salissa. Ihmiset niin kuin kokee sen saman tunteen, ja ne kokee sen saman janon, ja se niin kuin näkyy sitä porukasta, että ne oikeasti niin kuin haluaa. Ja sitten ne, jotka jää sinne istumaan, haukottelemaan, räpälään kännykkää, ne rupeaa katsomaan ympärille, mitä täällä tapahtuu. Ja ne on ihan pihalla, kun ei niillä ole sitä halua. Sitten kun porukka lähtee, vaikka tulee sinne eteen rukoiltavaksi, niin mikä nämä kaikki menee? En mä kyllä taju. Ihan outoa porukkaa. Se ei pääse tunteen sitä, kun ei siellä ollut sitä kaipausta. Sillä ei ollut sitä valmiutta, sitä avointa sydäntä. Se ei maksanut mitään, se ei vaatunut mitään. Sen olisi kuka tahansa voinut ottaa sen askeleen. Mutta jos ei sulla ollut sitä halua, niin sä ajat katsoa vierestä, kun jotain alkaa tapahtua. Ja sitten tapahtuu näitä, mitkä nyt jo vaan nähnyt tapahtuman. Että on joku ihminen, joka on ollut siis pitkän aikaa uskossa. Ja sitten siinä on joku, joka on just niin kuin vasta astunut uskon tielle. Sitten tämä kauan aikaa uskonsalun räpläistä kännykkää. Mitä tuolle tapahtuu? Sehän on vasta just tullut uskoon. Se menetäks, halleluja, halleluja. Mitä ihmettä? Onko se sekoomassa? Eihän se nyt voi kokea tuommoista, kun sä nyt vasta niinku tullut uskoon. Täytyy se nyt ottaa muutama voisi masentunut ja kokea vähän kylmiä aikoja ja vähän niin kuin olla. Niin tässä tulee mieleen se sama Raamatun kohta, että ensimmäiset tulevat viimeisiksi ja viimeiset ensimmäisiksi. Eli älkää ihmetelkö niitä ihmisiä, jotka nyt tulee uskoon, kun ne lähtee menee ihme turpovoimalla. Ja sä tuut kateelliseksi, että lähde mukaan, älä ole kateellinen. Ei sua mikään estä. Se täytyy muistaa. Ja sitten jos sä muistat sitä, että kun Jeesus antoi sen esimerkin, että niin, että kun haettiin sille vainiolle porukkaa töihin, ja sitten annettiin sama palkka sille, joka oli ollut koko päivän duunissa, ja sille, joka tuli muutamaksi minuutiksi hommiin. Kyllä. Niin onhan se nyt väärin. Mä oon, tiedätkö, uskonut ja taapertanut ja kontannut ja rukoillut, tiedätkö, 40 vuotta. Sitten tulee joku, joka on ollut 4 päivää uskossa, ja saa ihan sama kuin minä. Monta armolahjaa kerralla romahtaa, niin onhan se nyt väärin. Pitäis se nyt vähän jäädä tonne. Niin mistä on kysymys, hei?
puettiin voimalla korkeudesta. Ei nyt ollut alun perinkään kysymys siitä, montako vuotta sä oot ollut uskossa ja paljon sä oot raatanut uskos eteen. Ja montako traktaattia oot jakanut tai montako johdattanut uskoa. Ei tässä ole mistään semmoista kysymys, vaan puetaan voimalla korkeudesta. Olit sitten ollut päivän uskossa tai 40 vuotta. Mun mielestä tää on ihan raamatullista, mitä mä puhun. Vai sanooko joku toisin? Niin, ei ole harha oppia. Vaan tämä on ihan suoraan Raamatusta löydettävissä. Ja jopa tänään luettiin niitä kohtia. Niin miten noitten kohtien valossa me voidaan oikeasti ajatella, että tämä pitää niinku jymähtää johonkin ja sitten siihen ollaan tyytyväisiä? Ei ole semmoista. Ei ole. Jos mä oon 40 vuotta ollut uskossa, niin mä ainakin tässä niinku janoan sinun edessäsi, että jos 40 vuotta on mennyt hukkaan, niin ei mene enää. Niin, että siis ei munkaan tarvitse katsoa menneisyyteen, vaan mä voin katsoa nyt ja tästä eteenpäin, koska siellähän ne on siellä edessä ne hommat. Niin. Ja sen tähden mä otan vielä yhden laulun. Mulla oli tässä niitä useampia, mutta mä nyt otan tämän yhden. Mutta tässä laulussa oli jotain sellaista, joka silloin kun tämä vuonna 97 julkaistiin Aika on lähellä -levyllä, niin tämä niinku räjäytti tajunnan. Jos te tiedätte semmoisen hillityn persoonan, kun Pasi Turunen tuolta Patmoksesta, niin Pasi, anna anteeksi, että mä kerron tämän nyt, mutta on hän itsekin sitä kertonut. Mutta se, että silloin kun tämä julkaistiin vuonna 1997 ja tämä meni sitten sinne Patmoksen taloon, se mun levyni silloin, ja sitä siellä radiostudiossa joku laittoi soimaan. Ja Pasi käveli siellä käytävällä ja se kuuli, kun mä vedin tätä biisiä sieltä levyltä. Niin se oli ruvennut meneen, tiiäksä, siellä ympäri studioa ja laulaa mukana tätä biisiä. Ja Pasi soitti mulle ja sanoi, että nyt on Riku, nyt on kova biisi. ja tiiäksä mitä, yllätys. Satut yllättyyn, että nyt kun mä vedän tämän biisin, ei tämä ollenkaan vanha, vaikka tämä on tehty 97. Tämä voisi aivan hyvin olla tehty eilen. Ja tätäkin laulua valitettavasti en ole laulanut siis vuosikausia. Tämä on jäänyt sinne johonkin. Mutta Herra sanoi, kun mä tänne tulin, että jo sen 3 viikkoa sitten, melkein heti sen jälkeen, kun oli ohitte se ja tämä rupesi osa 3 tulee mulle, niin tämä laulu laskettiin silloin jo sydämelle. Aion katsoa suoraan silmiin. Vihollista pakene enää en. Se on lyönyt mua arkan kohtaan, kompuroin verta vuotaen. Aseni mä jälleen lataan, voittajan puolella taisteleen. Herätys tulee, sen tiedän nyt varmaan. Herätys tulee, sen tiedän nyt varmaan. Pimeys luulee mun luovuttaneen. Herran voimassa nousen uudelleen. Kuninkaat ja ruhtinaat, heitä en aio enää kumartaa. Tiedän yhden vain valtiaan, jolle kuuluu kaikki kunnia. Ja siksi herätys tulee, sen tiedän nyt varmaan. Herätys tulee, sen tiedän nyt ihan varmaan. Ja sitten kuunnelkaa, tää ihan mieletöntä. Altis on sinun kansasi, sinun sotaan lähtösi päivänä. Pyhässä asussa sinun nuori väkesi nousee eteesi, niin kuin kaste aamuruskon helmasta, koska herätys tulee, sen tiedän nyt varmaan. Herätys tulee, sen
nyt ihan varmaan. Ja sit jatkuu, kulka. Ja on tapahtuva viimeisenä päivinä, sanoo Jumala, että minä vuodatan henkeni kaiken lihan päälle. Ja teidän poikanne ja tyttärenne ennustavat. Ja nuorukaisenne näkyjä näkevät. Ja vanhuksenne unia uneksuvat, koska herätys tulee. Sen tiedän nyt varmaan. Herätys tulee. Sen tiedän nyt ihan varmaan. Koska herätys tulee. Sen tiedän nyt varmaan. Ja tää on ihan totta tänä päivänä. Herätys tulee. Sen tiedän nyt ihan varmaan. Woo! Amen. No niin. Nyt aletaan pääsee niinku asiaan. Tätä mä oon niinku aina niinku hakenut, että tää on fiilis pitää niinku lähteä tänne suuntaan ja nyt me päästiin. Miksi te seisotte? Istukaa välillä. Siis te olette aivan ihania. Te olette aivan ihania. Siis se teidän niinku tsemppaus, että mä pystyn menemään näitä askeleita, niin mä en olisi mitenkään pystynyt menemään näitä ilman teitä. Siis se, että te olette kulkenut hengessä tätä matkaa mun kanssani, niin nämä rupeaa saamaan sen ymmärryksen, mikä yhdistää meitä. Ja myöskin me aletaan näkemään se kuolleitten luitten laakso eri näkökulmasta. Kun meidät puetaan voimalla korkeudesta, aion katsoa suoraan silmiin, vihollista pakene enää en. Se on lyönyt mun arkaan kohtaan, kompuroin verta vuotain. Aseeni, mikä on ase? Raamattu. Aseeni mä jälleen lataan. Voittajan puolella taistelen. Herätys tulee, sen tiedän nyt varmaan. Ja nyt kun mä lauloin tätä äsken, niin mä pääsin ihan siihen samaan niin kuin henkeen, siihen tunnelmaan, siihen kokemukseen, kun mä silloin vuonna 97 tein tämän laulun. Ja tätä Jumala on mulle nyt tehnyt. Hän on nostanut näitä vanhoja lauluja, jotka hän on sanonut, että Riku, ne ei ole mitenkään vanhoja. Se voitelu on nyt, ja se alkaa tapahtua nyt. Eli jos nyt sallitte tänne, että mä vielä tässä ihan muutaman pienen hetken teitä niin kuin vaivaa, niin koska jos ei tätä nyt sano, niin ensi kerralla ei ole enää sama tilanne. Se on sanottava niin kuin nyt. Mä oon sen tajunnut, että monet asiat, mitä mä 90-luvulla koin, mä koin ne liian aikaisin. Ne oli semmoista niin kuin esiprofetaalista täyttymystä. Silloin tapahtui kyllä, mutta nyt ne alkaa täydentymään ja se alkaa niin kuin se palane menee oikealle kohtaan oikeaan aikaan. Ja sen takia tämä on ollut käsittämätön Jumalan ihme, että meillä alkoi tämä kokoussarja. Koska me ollaan nyt menty koko ajan eteenpäin. Ja niin kuin me koettiin, että tämä ilta, tämä kolmas kerta nyt tulee olemaan niin kuin selvästi semmoinen murtumispiste johonkin. Ja ensi kerralla todennäköisesti me astutaan jo johonkin sinne, missä tuulet alkaa puhaltaa täällä. Ja sitten se, että koska nämä menee myös YouTubeen. Ja me lähestytään nyt sitä määrää nyt jo, että ykkös- ja kakkososa yhteensä on katsottu jo 1000 kertaa kohta. Ja ne jää sinne YouTubeen. Ja sitten kun ihminen vaikka nappaa osan 3 tai 4 tai 5, se palaa takaisinpäin, lähtee katsomaan tätä sarjaa alusta. Ja jos tämä menee TV7, ne haluaa sen omiin raamattusarjoihinsa, niin nämä tulee menee myös TV7 sitten ihan TV7 omiin juttuihin. Kyllä mä tunnen jossain vaiheessa Kamhuomo-ohjelmassa julkaisee varmasti nämä opetukset, mutta se on ihan eri asia kuin jossain TV7 raamattuopetussarjassa. Tämä on mukana siellä, niin se on eri yleisö ja eri näkökulma, että nämä ei todellakaan ole niin kuin sellaisia kokouksia, että näillä ei olisi isompaa merkitystä. Näillä on, todella on.